Ei oikein. Voitin! Hei, kato. Mut kumpi saa aika kiinni. Hei, ketkä kaikki ottaa? Mitä? Ketkä kaikki ottaa suuntaan? Valmis! Kyllä! Tästä tulee hieno. Mä yritin tehdä tähän vähän Tomin lempivärejä, mutta ei tästä varmaan tuu mitään, koska nää ei oo hirveen Onko sulla poikavärejä. Tomille mitään lahjaa? Ei, nää on bileet. Hei, enemmän nyt laitetaan noita tohon jäädä. Ei sitä! Monta tänne on tulossa? Monta mä niinku silleen... No, kyllä mä oon kutsunut koko luokan, mutta ei ketään näy. En tiedä, johtuisiko toi... No varmaan. Ei no, mut mitä voi uuden vuoden jälkeen oottaa? No, mä nyt jätän noin. Ei, mut se on... Mä annan tästä sitten Tommy Boyle, kun tulee. Apua, tää on nyt vielä tää. Eiks tää oikein jees? Kato. Miten kovaa tuskaa seistä kassajonoissa tuolla. Sami! Paljon onnea vaan, paljon onnea. Kamera hei. Käsittelee varoen sitä se on. Paljon onnea vaan. Tai isompi. Mä voisin leikata sun. Se on hyvä. Totta nyt tekis. Karri ottaa vaikka kerran ensimmäinen. Mitä? Okei. Täältä jonossa. Eikö se ole hyvä? Joo. Ei mulla oikein maistu. Vähän. Ei kun paha olla vähän ei. Ei. Mikä sulla on? Hei, Siiri. Kuva tota. Siis tää on oikeesti. Siiri, säkin jätään. Hei, haluatko kommentin kun mä? Ja kun mä kuulin, että siellä olisi tosi hyvät mestat. Ei! Wow! Rasmus pyysi tuomaan kakkua me tuodaan, mutta minä poika löysin Barcelossia. Joten eiks pieni tulisuus on aina ihan jees. Piilotetaan tonne alle. Hei, onnea vielä Tomi! Kakkua! Hei, voit sä tuoda mulle Karri kankkaa? Hei Karri, anna mulle missä sieltä kaapista. Hei! Mikä se oli se? Te otette! Mikä se? Toimi! Onko hyvä? Onko hyvä? Älä kuole rakastava! Vilma oikea jalkaa punaiselle. Siihen laita. Emmi vasen käsi vihreälle. Tää täytyy kurota. Vilma sun vuoro. Oi vatka. Emmi putos Oikea jalka punaiselle Vilma. Mitä mä teen? Karri! Se nyt se kello on noin 2 suunnilleen. Mikä on mennyt lujaa, nyt se rupeaa vähän rauhoittumaan. Mennään pienelle kierrokselle. Onko sulla ollut hauska ilta? Onneksi te tulitte. Onneksi. Mä rakastan sua. Ja mä rakastan. Musiikkijuhla. Minäkin haluan tulla kuvaan. Siinä voisi ottaa tolkan. Ja Siirikin. Kaikki sanoo muikku. Muikku!